Tietoa viimeistään silloin, kun Ralliradio seuraavan kerran palaa ääneen kello 14.40 Mäntyvaaran Missä graavisoitteessa? Missä bändinkin sä teet? Näin kertoi Pia Tuukkanen ja tällä hetkellä yleiskilpailutilanne on se, että tänään johtaa kilpailua Juha Salo on kakkosena, Jukka Ketumäki kolmantena. Arvatte, että nyt saa välja vai? Neljäntenä. Arvan, että ei saa vielä välja. Ennen kuin päästetään anonyymit kotikiusatut ääneen, niin kuunnellaan tällainen Märilyn-niminen kappale. Sukuuteni muistunna silmäni suljin ja sinut näin tytössä naapurin. Olin nuori ja keuhkoissa kirkko. Sä kintelee, että saa sieltä välja vai? Ota. Ota, saa välja. Varmaan ketsaako paljon rinkiverran. Saappi välja. Mä olen kintuleen, että ajan esiotsia tänne kiinni. Sua kirjeellä lemmin, vaikka en vastaili virallisemmin. Mitkään voimat silloin masentaneet ei. Täällä on siellä lämpimää.